mitään vittua. Kyllä sä teet. Toi ajo mua päivin. Jää vittu sumeen. Niin ja sit jos tota, jos mä pelaan liian kauan silleen, että se on niinku käy ihan pitun kuuma, niin mä en tiedä, trotlaaks mulla joku niinku tyyliin crossbowarma. Kun sitten mennään semmoseen vitun vikaseelta tilaa tai johonkin semmoseen. Pikkoja juokseen tiellä. Mä kyllä varmaan ostan uuden rysenen sit, kun ne tulee myyntiin. Maksaa vaan ihan pitusti. Siihen menee joku tonni vittu heti. Uudet muistit uus. Emmolevy. Ja protteet. Mulla on ihan mustaa ja ihan kultaista nyt vittu. Mitä vittua? Mä tiedän, hyvästi. Ah niin, me ei tarvita tätä vittua. Ei, kun me piti ottaa vaan toi massi. Massi päki vettä. Katsotaanko, että täällä on krokotiili, joka se jää.